Huomenta. Nyt se on se perjantai-aamu ja matka alkaa. Pajalta lähen just nyt. Ja mitä? -2 mukaan näyttää. No kyllä horajaa lämpömittari tossa. Ihan vesiräkäkeli on nimittäin. Meidän lämpömittari näytti, joka valehtelua 2 kylläkin pihassa, niin näytti 6 astetta lämmintä. On rönttäkeli nyt. Normaalisti ajaisin niinku riistavettä kohti niin, että menisin Muuruveelle ensin. Mutkasta hiekkatietä pikataivalta, mutta nyt on niin pahan näköinen keli, että ajan Nilsiä ja asfalttitietä Juankoskelle ja sitä rataa sitten lähden kutittain ennen. Ei helvetti tuon lämpömittarin kanssa. -2. Tuo nyt ei jotenkin päivitty. Vai nyt latasin. No eipä ennen ole taas akku, mutta 99% oli tossa kun panin aaton esilämpiin. Onneksi ei ole liukasta tosiaan. Hei, nyt se näyttää tuo lämpömittari oikein. Nyt näyttää 2 lämmintä. Äsken näytti vielä -1. Joku päivittymisongelma oli tuossa näytöllä nimittäin. Kun minä räpläsin akun prosenttinäyttöä ja kilometrinäyttöä, niin siinä vaiheessa kunhan se korjasi itsensä. Tuo. No, jatketaan matkoa. Kyllä nuo lumet sullaa hirveellä vaahilla nyt, kun ei oo yöllä pakkasta. Toinen yö on jo peräkkäin, että ihan selkeästi plussan puolella. Se ei niinku, vaikka se aina päivällä männöö plussalle, mutta se yön pakkaset aina jarruttaa sitä hommaa. Mutta toisaalta myös vähän kuivattaa, että ei oo niin rönttäkeli sitten. Joo. Aika raahallista on kyllä tiellä. Tuossa oli kaappa ennen vanhaa. Siitä on ensimmäiset kaljat ostanut, mitä on ostanut elläessäni. Paakkilaan, siellä on se Paakkilan konepaja. Tuota. Ja kamera on siinä, no ei ajeta ylinopeutta. Elää ota valokuvaa meistä. Joo. Kohtapa minä oon perillä siellä kasvihuonepaikassa, mutta kyllä minä sieltä Joensuusta vähän myöhästyn, kyllä minä luulen niin. Mutta ei passaa nyt viivytellä kaukkoa tuossa Outokummun puolella. Yhä sinä sanoo amerikkalainen tekoälyhenkilö. Siellä on jotain mehtäkärriä, onko ne patuja vaihtu miten ne niin on. Joo. Ei, ne on Timberjackia. Siinä on lähdössä joku tulossa tai menossa. Kyllä minä nyt aika lähellä on sitten. Jännä, tuolla on renkaat. Niin kuin oli renkaat kyyvissä, niin joten niin. On perkele siellä muuten koneet. Joo, destination, kyllä. Kyllä ne teillä näkyy koettavan tehdä niitä ihan niinku pakertaavat sitten niin. Joo. Perillä. Terve vaan. Terve. Turusen Mikko. Oh. Erittäin hauska aloittaa. Joo. Jo nyt näyttää hyvältä. Kiva kun pääsit tulemaan. Joo. Vähän perjantai aloitus. Viikonlopun aloitus tässä. Katsotaan vähän tehasta. Joo. Mukava joo. Tässä ollaan niinku Joensuun. Aluksi oltiin laitamilla joskus 70-luvulla, nyt ollaan aika niinku Joensuun keskellä täällä. Tossa toki reunassa. Kumpiko se on muuttunut? Se keskusta vai tämä? Ei kun ehkä tää on tää Joensuun vaan niinku levittäytynyt. Tämähän oli ihan peltoa aikana. Ai niin, tämä niin alue. Tää on niinku pellolle joskus Rauman Repolan konepaja aikojaan rakennettukin. Joo. Nyt tässä on tietysti kaupunki kasvanut. Ja mutta näin. Sijainti on sama ollut. Sijainti on ihan sama ollut 50 vuotta tässä. Joo. Päivää. Joo, tuosta koeajosta me tuli mukaan meidän kierrokselle. Joo. Nyt ollaan lähdössä tehaskierrokselle. Käytiin syömässä äsken. Tehasruokalassa. Kyllä. Ottanut edes kätteen niin. Rekvisiittat mukaan. Työturvallisuuskuviot pidetään DR:llä sille, että kaikilla vierailijoillakin on sitten systeemit päässä, hatut, kolohulippikset ja
sormikkaat ja turvakengät jalassa. Pannaan vähän viinaa. Tuossa on historian havinna kerättiin 50-vuotisjuhlan kunniaksi, jossa vähän nyt 52 vuotta on tänä vuonna tässä Raumarepolla ajoista asti tehas ollut paikallaan ja tuolla sitten mitä kaikkea täällä on tehty, erilaisia kuormaraktoria ja härveliä. On ollut tiehöyliin jopa teossa, Lokomon tiehöyliin aikoinaan. Pitää katsoa mitä minun syntymävuonna on ollut. No niin. 72. Oikein. Joo. Tuommoinen on käynyt minun pajassa. Siinä oli niinku dumperin lava. Se on niinku kiviautoksi tehty. Aivan. Olen ajanut sillä, on aivan hirveellä. Kyllä, 2 vuotta sitten täällä 2003 anteeksi, niin on harvesterit kerätty tämän saman katon alle. Ja D-mallien jatkoksi sitten niin E-malli täällä 2008. Siinähän vaihtui sitten, tuli kaikkiin koneisiin tuo pyörivä ja vakava ohjaamo saataville. Ja se on siitä asti ollut tämä tunnusomainen. Se on muuttunut tässä matkalla, mutta niin kuin etäältä katsottunahan se on edelleen se perusidea ja hyöty on se sama. Se on niin kauan ollut. Ja. Hitsamassa meillä on tosiaan vajaa 100 henkeä 2 vuorossa työskentelee ja tämähän on nyt se lopputulos. Me voidaan lähettää vähän vilkaisemman tarkemmin, mistä tää on syntynyt tää nostopuomi. Tää on siis tosiaan valmiina lähtemään tuonne työstökoneelle ja nää on käsin viimeistelyvaiheessa olevia, eli nyt kävellään vähän vastavirtaan tästä. Tuosta voitaisiin kävellä vielä vähän ohite, niin nähdään tää alakupätkä. Täällä on sitä käsihitsiä nyt sitten. Levyseppä on saanut sitä. Pulssikone laulaa siellä. Kyllä. Tässä asemoidaan levyt paikoilleen ja saadaan se muoto siihen ja geometria pysymään. Et nämä hitsithän me ajettaa sitten yli tuossa robotissa. Niin. Kyllä. Hitsaako se robotti tuolla pulssitekniikalla? Hirmu hyvä kysymys. Rälläkän laulaminen meillä on vähentynyt vuosien saatossa huomattavan paljon, että nämä mitä hiotaan, niin ne on yleensä sitä hitsin pyöristelyä tai muuta, että levyjä ei soviteta rälläkän kanssa. Niin, se kuuluu olla näin. Kyllä ne on sinkopuhallittu jo osia. Näette idea, eli koko puomi pystytään tulla yhdellä robotilla hitsailemaan. Tää on nyt moton puomi ja tuossa toisella puolella ajokoneessa sama idea. Miksi se huilaa? Onko se väsynyt? Tässä on vaihto menossa, se on valmis, se lähtee seuraavaksi tosiaan tuohon viimeistelypenkkiin. Onko se lämmin? On varmasti lämmin. Nää pitää prikata nuo rajaviivat. Täällä nää kaikki laidalla. Sitten niinku 2 puolta kummaltakin puolella ja täällä ja tässä viimeisessä laitetaan tuo korvakko. Sitten valoteline ja nää korvakot on tullut pelti päälle ja nää on pikattu täältä ja korjattu kaikki virheet niinku. Joo. Tuo on aika hieno. Rajaviivat pikattu sitten. Pankka on siinä. Siellä on semmonen jigi tuossa. Joo. Siinä kootaan. Siinä on jigejä joo, ja tässähän näitä nyt näkyy, että tällehän näitä puristellaan ja paikotellaan levyt kohilleen niin, että sitten kun hitsattaa, niin siinähän tulee lämpöä, se vetelee, niin nää sitten pitää ne paikallaan ne levyt. Voidaan tuota jikiä vaikka vilkaista vähän, mitä se näyttää. Aha, se on sermi on tässä. Aivan. Kyllä on, joka osa on tuettu. Kyllä. Tuosta saa vähän esimakua jo. Työkaluvalikoima
Yksi meidän SHV Jyrsin kone, se on niin kuin kaksipäinen kone molemmilta puolin Jyrsiä. Näkyy vaan nyt tästä työkalut, että ne on tuolla, se itse prosessihan on tuolla kammiossa. Mutta nähdään tuosta toisesta koneesta, nähdään ikkunan läpi paremmin. Tähän ei ole ikkunaa ollenkaan. Tuossa meidän operaattori Jyrsi parhaillaan. Ajetaan käsiajolla ja siihen ohjelmaan niin hieno säätö. Et normaali tuotantotilanteessa täällähän ei niin kuin olla tällä sisuksissa. Tässä vuosittain aika monta lastua irrotetaan näissä työstökoneissa. Meillä on 3 tämmöistä laitetta täällä käytössä ja niillä sitten ei yritetä vaan tehdä mehtäkonnet, runkoja, pilaria, nostopuomia, kaikki mitä nyt näissä päälirakenteessa tätä jyrsintää vaatii. Ei ole edes pahaa mekkalakaan siellä. Ei oo, se mekkalahan kotisynttyttää ajettaa liian kuivintaa tai sitten alkaa teräväristä tai se runkorakenne väristä, että sitä syntyy sitä ujellusta. Niin, tämähän on umpinainen kammio, että kyllä se tietenkin vähentää sitä melua tuonne tehashallin puolelle. Mutta tietysti ihan oikeat koneistusparametritkin niin helpottaa sitä tilannetta tietysti tuo laskumisessakin käytetään. Tässä alkaa ajokoneen takarungon teko. Tehdään niin kuin moduuleista ensimmäinen palikka, sitten tuossahan näkyykin mukavasti perässä toinen palikka. Et saadaan niin kuin useampi ihminen tekemään aina sitä yhden koneen vehettä samaan aikaisesti. Et se ei niin pitkään sitten tässä pyöri. Ja sitten tuossa lopultahan meillä on valmis runko tuossa penkissä. Siellä on viimeiset sillotushitsaukset, jonka jälkeen se koko häskä siirtyy robotin. Pannaan nää, vejettää ne yhteen. Siellä on pienehkö railu, mikä pitäisi nyt sitten täyttää. Useampi palako mennään sinne. Montako palakkoa meillä on tässä? Mä en ole pysty sanomaan monta, kun se ei täysiä kierroksia tee. Aivan. Se on paksumpi takaosasta. Joo. Niin joo. Mutta tämä täytetään robotilla. Tässä ei käsihitsiä tainnut olla yhtä. Joo. Eli tää pidetään pultilla yhdessä. Sitten tuossa näkyy lopputulos. Robotti pyöräyttää sen. Se on justissa saatu valaamiksi. Tämä on sitten tänne asti hehkuu kuuma. Siltä se sitten näyttää. Ja tämä liitoshan tietysti on syytä olla lujaa, että ymmärretään, että harvesteri ulottaa 11 metrin päästä. Se on ihan uskomatonta, että ne 11 metrin päästä puuta ja vielä kykenee sen käsittelemään sieltä. Ja tämä on se kohta, mikä on syytä kestää. Eli tuossa sitten hammastangon nuo vastinkappale, tällä saadaan se käännyntäliike aikaiseksi. Lankoa tullut näistä tötteröistä, niin. Kyllä. Käsihitsikäytössä kestäisi jonni aikaa, mutta robotti työntää aika nopeasti tätä lankaa. Meillä on sitten ultraääni ja magneettijauhetarkastus sitten satunnaisotannalla näille. En pysty mitään lukemaan sanomaan nyt, että miten usein se tarkastus sattuu aina pilarin kohdalle, mutta jatkuvalla syötöllähän näitä niin kuin, tässä on nyt sitten satunnaisarvonnan tuloksella päätynyt sitten tarkastukseen ajokoneen tuo pääpilari. Ultraäänihän on niinku, tämähän on melkein niinku synnytyssairaalassa katsottaa tuossa sitten pinnan alle miltä näyttää. Materiaalia rikkomatta arvioijia sitten, että onko siellä jotain mistä pitäisi olla huolissa. Tuosta ei lähemmäksi mennään nyt, annetaan tämän kaverin hitsata, mutta siinä on tosiaan robotin jälkeinen viimeistelyhitsi kokonaiselle ajokoneen takarungolle. Eli ajokoneen takarunko on sitten kokonaisena pakettina. Täältä se näyttää sitten ihan viimeisteltynä robotin jäljiltä. Tämän näköinen. Tuossa takana sitten nyt kun varoittaa, että ei anturia liipasta ja ettei robotti pysähdy. Tuossa kulkee semmonen virtuaalinen viiva. Niin tästä voidaan katsoa. Sieltä tuo robotti kävi mittailemassa nuo paikat, jotta ne on siellä missä pitäisikin olla. Ja siinä nyt syntyy 8-pyöräinen 1270G moton takarunko. Eli joku asiakas meillä nyt on tuolla jonossa tilanneena tämmöisen koneen ja tämä tulee muutaman päivän päästä sitten menemään tuonne kokoonpanolinjalle. Tämäkin runko maalattuna. Vurtin kuoppia on siellä ja
Hurtiukot käy varmaan täällä täyttelemässä. Joo, täällä on hylly, suoraan hyllyn tulevaa tavaraa ja sitten sitten toimitetaan itse tuuaan. Tottahan siellä on muovipussihin lentänyt ilman mukana mua. On monta nosturia. Silta nosturia on mun mielestä toista sattaa meillä tässä. Joo. Hirveä mieli. Terve! Saako myös selfie otettu? Suoha! No hienoa. Tuossa näkyy moottorit. Nämä on testi läpikäyneitä jo moottoritehtaalta John Deereltä. Tää on 6,8 litranen. Käytössä aika monessa konemallissa 11, 12 ja 15 10G ajokoneessa ja sitten erilaisilla virityksillä tuolla vielä pienemmissä harvestereissa 10 70G ja 11 70G. Sitten tuolla on myöhempänä asennuspukissa on menossa jo 9 litrasia moottoreita, eli siellä on sitten 100 G5 päästössä tuplaturbomoottori isoissa harvestereissa, isossa kuormaraktorissa. Tuo pääkokoonpano linja mahdollisimman sulavasti menemään eteenpäin. Eli me istutetaan kokonaan tuo voimalaitos. Siinä on pakokaasujärjestelmät, katalysaattori, hiukkassuodatin, jäähytin paketti Sitten työpumput, hydrauliikka, työpumppu, ajopumppu, puhaltimen pumppu. Puhaltimellahan on oma hydrauliikkapumppu. Eli se ajetaan moottoripuhallinta hydrauliikalla ja saadaan sitten käännettyä vaikka suunta, säettyy nopeutta, ei hukata energiaa kylmällä ilmalla, esimerkiksi että puhalletaan vaan ja jäähytetään moottoria turhaan. Et sitä saadaan sitten ohjattua, sille on tuossa oma pumppunsa. Tuossa on pakokaasu. Siinä on sitten siinä on hiukkassuodatin ja katalysaattori. Kartaania on tuossa. Ja siinäkin on vielä kartaania. On pitkä runko. Harry good. Joo, tää on pitempi runko tuohon 15-10 ajokoneessa. Siinä nähdään mukavasti mitä tuolla Jyrsimellä työstökoneella tapahtui. Siellä Onpa karkea. Ajettiin pinta suoraksi ja sitten kiinnityspisteet. Onko tämä tarkoituksella tälleen? On, se on jätetty tommoseksi tarkoituksella. Mikähän juttu siinä on? Onko se nosturipuoli vähän karkea? Pitäis meillekin kokeilla, en tiedä. Tää on ollut tämmönen aina. Olisiko se sitten, että se ei jumita kiinni TMS. Sieltä on justissa tullut maalista akseli ja tuolla on sitten justissa mänössä maalauksen motoeturun. Ensin on tietysti tuo pesu. Mitenkäs kuivattelu? Se on siinä pesun jälkeen. Onko se lämpimällä vai puhalluksella vai molemmilla vai? Onko se pesu, onko se kuuma? Otetaanpas tämä kohtaus uusiksi ja kysytään herroilta. Mie en oo se nyt sanoo ihan tarkkaan. Niin, sehän kuivaa luonnosta, jos se on kuuma pesunjäljet ja sitten vaan tuuletetaan. Aivan. Otetaan tämä eri otoksen. Miten tuo teidän pesu, niin onko se kuuma vai kylmä vai ja sitten miten se kuivaus menikään? Pesussa ensiksi ja sitten sen jälkeen tulee, se on siis lämmintä vettä, mutta se silti puhaltamalla kuivattaan sen jälkeen. Sitten menee suojaukseen, suojataan reijät ja kierteet, tämmöiset paikat. Sitten maalaukseen ja sitten kuivauskammioon. Kauanko viipyy kun tuossa on, että tullut on 4 tunnin kierros. Miten kuiva on nyt tuossa muualla? Ei tartu enää kätteen. Joo. Mutta lämminhän se on. Se on ihan niinku lämmin tuo palikka. Joo, se nopeuttaa kuivamista. Kyllä. Autonostimia on tiellä. Onko tässä muoli märkää? Tuossa on justiinsa laskettu paletille tuo teliakseli ja sitten Oittisen kohtaan pannaan tuohon runkoon ja pultit kiinni. Tässä asentaja ja hänen kollega tyypillisesti niin ovat ihan työparina töissä ja 2 tuntia suunnilleen tämä työaseman kesto. Siihen meni. Ai että näyttää hyvältä.
Tässähän meillä on semmonen uniikki tilanne monelle, kuka on käynyt omaa konettaan katsomassa valmistusta, että kun tässä tilassa sitä ei ikinä näe, se on aina täynnä hydraulikkaletkuja, sähköä ja sitten vielä jotain puunsipruun. Niin, neulasia. Niin, tää on nyt ihan niinku se neitsellinen tilanne, on puhas maali ja tyhjä runko. Joo, tässähän me kasataan tää moton kääntölaite. Sehän syntyy tästä pilarista ja sitten tuosta pohjakappaleesta. Sitten siihen pannaan nuo pesurissa käynnit. Eikö nuo ultraäänipesuri tuo? Onko se pesukone tuo? Joo, siellä. Nehän käy pestynä nuo osat. Joo, et puhtaat osat tuohon ja sitten öljyt sisälle ja testipyöräytys ja ihan, että se on niinku testattu kääntölaite hässäkkä ennen kuin se maalattaa. Ja sitten se on tuonne kokoonpannoon tämäkin. Niin tosiaan, nyt vasta tajus, että tätä ei ole maalattu mistään kohtaa. Tää on ihan puhas. Siinä maalataan sitten letkut ja pässänkivekset ja kaikki. Se menee ihan koko höskämaan. Joo, aika jännä. Isoja sylkkyjä tuossa.